Moi, täällä on LB ja Sandri ja Kolmanda. Ja mulla on siis jo tämmönen virtahepo, joka on tullut Kinderistä, kun mä tehdään kaikki Petsit-video. Hei, elikkä minä olen LB Sandriina ja tässä on LB Sandriina. Ja minä heitän Perttavissa. No niin, ja nämä eivät ole minun petseni, nämä ovat LB Sandriina. Eli minun ihkun tyypit! Sillä on kalssi. No niin, siinä ne on. Stupid! Ja tässä on hänen lempipetsinsä nämä kaikki tässä. Tästä eturivissä. Niin, eturivissä on lempipetsit. Ja sitten 2 seuraavaa riviä on omattu uusille petseille. Sitten on muokatut petsitkin vie 2 seuraavaa riviä. Ja sitten on vauvapetsit vie 1 rivin. Tai no, pikkupetsit, ei ne ole vauvapetsiä. Tällaiset pikkupetsit vie sitten 1 rivin. Ja sitten tässä yhdellä rivillä on... Se, joista LB Samanda ei pidä niin paljon. Nämä molemmat rivit, 2 vimppaa riviä sellaista, että en pidä petsistä juurikaan. Niin. Ja siinä ne oli. Hello baby!